Ja moikka moi! Sehän on Piri Jaska tässä. Terve! Jes, mulla tuli sellainen idea, että mä ajattelen, että olisi ehkä syytä vähän kertoa enemmän tosta mun joulubiisistä, eli Kiusatun joulu, Kirottujen tähden. Eli vähän siitä, mitkä on biisin taustat, eli mistä se niin oikein ponnistaa, mikä on tuonut ideat siihen biisiin ja miksi tää biisi on tehty. Niin mä vähän sitä avaan enemmän, koska biisi on tosi tärkeä. Mitä kenenkään tulisi, ei. Mulle tuli paljon kaikkia ajatuksia mieleen. Mä olen tuossa ulkoilemassa koirien kanssa. Ja eilen julkaistu biisi, niin se ei ole ehkä jättänyt aivan rauhaa parhaalla mahdollisella tavalla. Ja nyt mä haluan avata sitä enemmän ja vähän syvemmälle tätä biisiä. Eikä pelätä tarttis. Oikeastaan ensimmäisenä, että kiitos aivan älyttömän paljon. Tää on ehkä Piri Jaskan soolotuotantobiisistä lähtenyt parhaiten liikkeelle mitä mikään. Ja striimejä on tullut kivasti. Ja mä oon saanut 10 viestejä tähän liittyen. Se kertoo siitä, että vaikka on tämmönen niin kuin pieni artisti kysymyksessä, niin silti tää aihe koskettaa meistä lähes kaikkia tavalla tai toisella. Eli tälle varmasti on ollut jonkinnäköinen tilaus ja tarve. Lähdetään noihin lenkkiajatuksiin. Nyt on kiusatun joulu. Niiden kirottujen tähden. Miettinyt kiusaamista aika paljon ja jostain syystä se nyt tälle joululle avautui sellaiseksi niin kuin isoksi teemaksi. Itse on kans osallistunut sellaiseen joukossa tyhmyys tiivistyy tyyppiseen kiusaamiseen niin ala-asteella kuin yläasteellakin. Ja se täytyy sanoa, että se on tänä päivänäkin semmoinen asia, mikä mua ehkä elämässä eniten kaduttaa, mitä mä oon tehnyt. Ja pyydän kyllä anteeksi sitä syvästi kaikilta, ketkä on tämän kohteeksi joutunut. Itse on sitten tullut myös kiusatuksi yläasteaikana ja vähän myöhemminkin. Ja tosiaan se täytyy sanoa, että lähipiiristä tämä on ollut aivan liikaa ja aivan liian vakavaa tätä kiusaamista, joka on osin pilannut ihmisten elämää. Ei huomaa. Miksi tämä kiusaaminen, miksi sitä tapahtuu? Se on semmoinen, että se alkaa aina ihmisestä ja sitten se aina loppuu siihen ihmiseen, joka siitä joutuu kärsimään ja seuraukset voi olla pahimmassa tapauksessa aivan niin kuin hirvittävät. Ja me voidaan jopa menettää ihmishenkiä. Jos ei henkiä, niin vähintään mielenterveys. Osin se voi tapahtua sen kummemmin sitä ajattelematta. Eli se on niin kuin tarkoituksetonta. Toisaalta se voi olla myös tarkoituksellista, että sitä tehdään jonkun asian vuoksi. Ja varmasti osalla ihmistä sitten taas vaikuttaa ne omat taustat, mitkä siellä on ja se oma paha olo, mikä siihen sitten ajaa tällaisiin tekoihin, jotka on kyllä eräitä karmeimpia, mitä meillä tää maa päällään kantaa. Mutta aloitetaan jokainen siitä, että koitetaan itse katsoa sitä omaa käyttäytymistä, missä tahansa ollaankin. Jos me huomataan tällaista kiusaamista, niin puututaan siihen ja mennään silloin väliin. Se on oikeastaan vähintä ja parasta, mitä me voidaan tehdä. Autetaan näitä ihmisiä. Kiusaaminen on sinänsä sellainen ilmiö, että se ei kyllä valitettavasti myöskään katso ikäryhmää. Ehkä eniten puhutaan siitä teinien keskuudessa tapahtuvasta kiusaamisesta. Ja toki jonkin verran työpaikkakiusaamisestakin, mutta meidän pitää muistaa, että se koskee ihan kaikkia ikäryhmiä. Tää biisi on sellainen, että kun tätä ei muutenkaan tätä musaharrastusta rahasta tehdä, niin toivotaan, että tää saa paljon striimejä tää biisi, koska koko striimituotto menee sitten tonne Mieli ry:lle. Että autetaan myös sitä kautta. Tsemppii kaikille ja hyvää joulun odotusta. Eivät ymmärtäneet, vaan kaikkien muiden nähden. Lyriikka on tosi raskas tässä biisissä ja porautuu syvälle ja sellaista sanotaan normaalia ihmistä koskettaa varmaan aika rajullakin tavalla. Jos ajattelet, että tilanne on semmonen, että
sitä on kestänyt niin kauan, sitä kiusaamista ja sen aiheuttamaa pahaa oloa tällä ihmisellä, että niin kuin sanoissa sanotaan siinä, että enkeleihinkin usko jo mun on mennyt aikoja sitten. Siinä ollaan aika vakavassa paikassa silloin. Ja näin tähän loppuun voisi sanoa, että jakakaa tätä biisiä ja jakakaa tätä tarinaa, että täällä on ehkä meitä yksittäisiä yksilöitä suurempi merkitys tällä aihepiirillä ja tämän käsittelyllä ja tämän eteen tuomisella. Pidetään toisistamme huolta ja ollaan ihmisiä toisille ihmisille. On kokenut sen kaiken, mitä kenen